Terve kaikki, jotka siellä katsovat, olen juuri Raksessa. Tein tällaisen aloitusvlogin tänne YouTubeen, eli siis minä aion tehdä YouTubeen niin sanotusti krovipelailulta. Niitä tulette näkemään paljon. Hei, kuules nyt, että niitä sitten tulette pelkästään näkemään. Ja jos haluatte jotain muuta, niin voitte kysyä, mutta ja sitten yksi toinen juttu, jonka mä sanon sitten nyt, että kertokaa miten mä saisin mun nimen silleen, että se olisi niinku yksi sana yhdessä, koska mulla tulee semmonen juttu, että etunimi, sukunimi, ja sit tulee mun käyttämään pistin, että mä oon Jeppu Väli Crowplayer, että miten sä sais niinku silleen, ja se joka kertoo saa VL Crowissa, kyllä, VL, se on kyllä, ja jos ne jotka ei tiedä mikä VL on, niin se on Wordlog, kyllä, ja minun Crowin nimeni on Jepsu YKK, kantti tulla mun maahan, jonka nimi näkyy descriptionissa, tai mikä se, miksi sitä nyt nykyään kutsutaankin, heippa! Heippa!